Hyvät katsojat, olette jälleen lämpimästi tervetulleita pulssin pariin. Pulssihan on sykkinyt tälläkin kanavalla jo pidemmän aikaa. Itse asiassa pulssia on sykitetty jo monen monen vuoden ajan. ja Aina olemme jotenkin yrittäneet löytää niin yhteyttä siihen, siihen sykkeeseen, miten tämä suomalainen yhteiskunta, suomalainen kansa, miten me suomalaiset elämää, elämme. Ja ennen muuta ehkä juuri sitä, että miltä pohjalta me tähän elämään ponnistamme. Ja siitä puhumme tietysti myöskin tänään. Suomalaisia on monenlaisia ja, ja meitä on monia heimoja. Ja, ja olen joskus aikaisemminkin tässä ohjelmassa puhuneet suomalaisista heimoista. Ja, ja yksi niitä semmoisia ehkä kaikkein vähimmälle huomiolle jääneitä meitä suomalaisia kuitenkin, vaikka ovat eläneet elämänsä pääsääntöisesti Suomen rajojen ulkopuolella, ovat tuonne Suomenlahden eteläpuolelle ja Pietarin ympärille asettuneet inkeriläiset. Ja tänään haluamme keskustella tästä asiasta nimenomaan sen tähden, että kun me puhumme tänä päivänä monien kansojen kohtaloista ja me seuraamme maailmassa sitä, miten, miten rajusti joidenkin kansojen elämää kohdellaan ja näitä ihmisiä, niin, ja, ja me käytämme tämmöistä sanaa kuin kansanmurha ja, ja, ja kaikki tämmöisiä. Itse asiassa meidän omassa historiassamme, inkiriläisten kohdalla, voisimme melko lailla jopa käyttää tämmöistäkin sanaa, koska niin kovan kohtalon tämä kansa on joutunut käymään läpi. Ja siksi on meille hyvä muistuttaa, minkälainen historia on ollut tällä yhdellä osalla meitä suomalaisia. Ja, ja mulla on täällä vieraanani mies, joka, joka tämän kansan historiaa vahvasti tuntee. Hän on Isto Pihkala, itsekin osittain siitä kansasta lähtenyt. Kyllä. Äitisi puolelta. Ja... Joo, äiti on ihan puhdas inkeriläinen. Joo, samoin kuin, kuin oma äitini oli. Ää, kun katsot itse tätä inkeriläisen kansan historiaa ja ajattelet, olet osa sitä, niin, niin milloin jotenkin itsessäsi heräs se halu, sä oot suomalainen kuitenkin, Suomessa syntynyt, täällä kasvanut, Joo. milloin niin kun se halu tutustua omiin juuriisi syntyi? Kyllä se on itse asiassa ollut jollain tavalla niin hiljainen ne uteliaisuuden kohde pitkän aikaa. Mutta sitten sitä on jollakin tavalla pitänyt sen verhon alla, siis se vaikeneminen ja, ja varovaisuus, mikä sotiemme jälkeen, siis mehän on syntynyt 43 sodan aikana ja, ja sotien jälkeen Suomi poliittisista syistä oli aika lailla hiljaa. Inkeläisistä etenkin niistä, jotka sitten jäi tai ovat jääneet Suomeen. hän muutti toisen maailmansodan jälkeen huomattava määrä niin kuin Baltian maista muitakin näitä vähemmistökansallisuuksia, niin Ruotsiin tuon meren ylitse ja sinne meni tuommoinen kuutisen tuhatta. Sitten palautusmääräyksistä huolimatta tänne jäi kaikessa hiljaisuudessa saapuneita, siis toisen maailmansodan aikana saapuneita inkeriläisiä jäi muutamia tuhansia, ehkä pari-kolme tuhatta. Et, jotka ei palaa palanneet. Ja sitten siihen liittyy myöskin tämmöinen toinen muuttoaalto, joka tapahtui Suomen itsenäistymisen jälkeisinä vuosina. Uh -huh. Että, siis inkeriläisyys, joka, joka niin tunnistettuna kansana syntyy silloin 1600-luvulla Ruotsin jälkeen sinne alueelle, siellähän oli inkerikkoja ja Suomen heimosia, niin tämä ensimmäinen paluuaalto ikään kuin Suomeen tapahtui siis Suomen itsenäistymisen myötä. Silloin, silloin, muutti, kun Venäjällä oli tämä ensin menshevikki vallankumous, sitten bolshevikki vallankumous, Joo. niin tähän tuli pitkin, pitkin 1919 20 aina 25, niin yksinkertaisesti menivät rajan ylittäjä etsivät omia sukujuuriaan Suomesta. Näitä paluumuottajia nyt oli minun äitini mummon kanssa silloin myöskin. He asettuvat sitten tämän ensimmäisen maailmansodan evakkoreissun sen jälkeen tuohon Antreaan ja, ja, sitten heille tuli sitten vielä toinen evakkomatka. Kahden mm. maailmansodan evakkoja ovat mun, mun äitini. Sekin on mielenkiintoista, että, että, kun tänä päivänä <laughs> ei käytetä evakkoa, vaan tänä päivänä puhutaan pakolaisista. Joo, joo. Niin itse asiassa jos ollaan tarkkoja, niin minun ymmärtääkseni karjalaiset kuin nämä, nämä inkeriläisetkin, niin pakolaisiahan he Joo, pakolaisia, Pakolaisiahan ne on nyky nykykäsitteen mukaan, mutta ne, ne, niitä ei ole leiritetty, vaan mm. <laughs> ne, ne siis asettuivat hyvin nopeasti, sulautuvat siihen kantaväestöön. Mutta eikö ollut niin, että, että kun inkeriläisiä silloin 1942-1943 tämä valtava, noin yli 60 000 joukko tuli, niin, niin heidät hän ensin asetettiin joihinkin tämmöisiin, Suomessa on ollut tämmöisiä leirejä, eikö? Kyllä, kyllä. Se, ja se johtuu taas ihan pitkälti siitä, että suomalaiset sotilasviranomaiset joutuivat pitkään neuvottelemaan saksalaisten kanssa, että he saivat muuttooikeuden Suomeen, koska saksalaiset olisivat halunneet nämä työvoimakseen Saksaan. Siis koska se oli Saksan valottamilla alueella. Mutta kun onneksi meillä oli siis silloin semmoinen Se, veljeys, niin he taipuvat siihen, että he eivät niin luokitelleet heitä kaikkia niin kuin sanotaan ryssiksi, vaan, vaan tämän kielen perusteella. Niitä ruvettiin sitten täältä Viron Baltiskin lähellä olevalta Kloogan leiriltä seulomaan näitä suomenkielisiä ja heille annettiin sitten mahdollisuus muuttaa. Suomeen ja sitten meillä oli muutama suomalainen sotilaspappi, joka liikkui täällä Saksan miehittämillä alueilla ja toimivat siellä myöskin hyvin aktiivisesti näiden siellä vielä elävien inkeriläisten niin kuin hyväksi ja heidän, heidän pelastamisekseen siltä niin kuin saksalaisten miehitysvoimien niin kuin tuholta, koska nälän hätä ja sitten linnoitustyöt, joihin heidät valjastettiin, niin oli uuvuttamassa sen kansan kokonaisuudet. Kyllä tässä oli kysymys sen kansan pelastamisesta. Heidät tuotiin sitten osittain ihan suoraan Suomeen. Ja, ja tosta laivaliikenne oli yleensä siis Paldiskista Hankoon. Se oli se, tämä pääasiallinen reitti, mutta niitä vietiin laivakuljetuksella myöskin Raumalle ja sitten ne muihin satamiin. Joo. Mutta siinä oli kysymys siis kahden valtion välisestä sopimuksesta. Mehän ei oltu sillä alueella suomalaiset. Ne, missä näitä pa, Paitsi Aivan. sitten jatkosodan aikana me äh, tavattiin kyllä, ja mullakin on dokumentteja siitä, niin inkeriläisiä tuolta äh, vallotetun Karjalan alueelta. Esimerkiksi yksi, mulla on hy, hyvin elävä dokumentti yhden Tatin perheestä, jotka sitten taas kerättiin siellä suomalaisen sotilashallinnon toimista näille näille tuota, siirtoleireille, jossa oli tietty ero venäläisten ja Suomen heimoisten välillä. Ja sieltä he palasivat sitten se, työhön. Kun nämä, nämä suomalaiset, jotka tulivat suurin joukkoon, sitten asettuivat näille niin sanotuille leireille, niin kuinka pitkäikäisiä tämmöiset leirit ovat olleet ja mihin, mihin nämä ihmiset sitten, Millä perusteella he ovat sitten levittäytyneet tänne meidän kansan keskuuteen? No, se tapahtui sitten sillä tavalla, että nehän oli lähinnä siis karanteenileirejä. Esimerkiksi ne, jotka tuli Hankoon, niin nehän tuotiin Lohjalle, ne oli Virkkalassa. Ja he, heidän niin kuin terveystila tarkistettiin. Se oli epidemiologinen karanteenileiri, että katsottiin, että he on kunnossa, heitä syötettiin. Ja sen jälkeen he yleensä matkusti eri puolille Suomea tämmöisille jako- Pisteisiin. Joo. Esimerkiksi tuolla, tuolla Hausjärven oitissa oli tällainen, josta he sitten siirtyi maatalouteen ja teollisuuteen työvoimaksi. Just, joo. Ne oli tietysti valtaosaltaan, hekin oli vanhuksia ja lapsia, naisia, koska puna oli ottanut sieltä ne miehet Miehen pois. Sitten, joo, joo. Ja näitä puna menneitä miehiä tuli sitten sodan aikana paljon sotavangiksi. ja, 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 ja tota, Heitä myöskin puna käytti muun muassa desantteina sen kielitaidon takia, heitä jouduttiin sitten Suomessa telottaa. Mutta siis huomattava määrä sotavangeista värväytyi sitten oman katkeran kokemuksensa jälkeen neuvostovallasta, niin värväytyivät Suomen armeijaan. Aivan. Ja siitä heitä käytettiin myös kaukopartiomiehinä hyvin paljon, he olivat taas tosiaan siihen suuntaan. Joo. Ja sitten tämä erillinen pataljona, kutonen oli mm -hmm. näitä miehiä. Jattu heimo, -bataljona. heimo -bataljona, Jö, joo. joo, Jotka sitten tosin, kun tuli tähän välinrauha, joka piti luovuttaa takaisin, että tiesi, että heitä odottaa kuoleman tuomio, mm -hmm. nämä heimo miehet kyllä yleensä sitten pakeni Ruotsiin. Ja jopa sieltä sitten edelleen Yhdysvaltoihin, Kanadaan. Ja tämä inkeriläisyys tämmöisenä hyvin voimakkaasti tunnettuna niin identiteettinä. Me tavataan sitä myöskin tänäkin päivänä vielä Yhdysvalloissa, niin. Kazakstanissa, Uzbekistanissa, e eri puolilla. minä on omaja sukulaisia, niin löytänyt Uzbekistanin kautta muuttanut tuonne e Kanadaan. No niin, Ja, la ja he la ottaa, la laaja ottaa suku. nyt oman nimensä, siis sen vanhan sukunimensä kautta, nehän tietysti nimet muuttuu siellä, mutta siis mm tiesi, että he kuuluu siihen siihen sukuun hmm. ja ottaa sitten selville. Mäkin sain sitten meidän sukuseuran kautta tämmöisiä kyselyjä, että täällä on tämmöinen henkilö, että kun saat niitä Venäjän niin kai sä voit tämän asian hoitaa. Ja näin on löydetty ja. mitä. Mutta sitten siinä kävi niin, että jos ymmärsin oikein, että, että siis kun mainitsit tuossa jossakin vaiheessa, että, että täällä on oltu hyvin hiljaa tästä asiasta, niin, niin kun rauhansopimus tehtiin, niin, niin sitten näitä tänne kymmenin tuhansin tulleita houkuteltiin sitten takaisin Neuvostoliittoon ja, ja niitähän valtaosa, eikö niin, palasi sitten sinne? Joo, se oli sillä tavalla, että kun välirauhansopimus tehtiin, varsinainen rauhansopimushan tuli vasta sitten Pariisin rauhansopimuksen 1947, välirauhansopimuksessa jo edellytettiin kaikkia Venäjän kansalaisten palauttamista Neuvostoliittoon. Ja kuitenkin näille inkeriläisille, niille, jotka oli vapaaehtoisia, niin niille niin sanottiin, että teidän ei ole pakko lehtiä, mutta, mutta nämä sanoilla on erilaisia merkityksiä. Niin. <laughs> Tosiasiallisesti kuitenkin, kun haluttiin hauras rauha säilyttää Neuvostoliiton kanssa, niin silloin meidän viranomaiset kehotettiin toimimaan tässä määrätietoisesti ja ja toisaalta taas valvontakomissio esitti sen selkeän toivomuksen, että tarvitsevat sen työvoiman. Aivan. Ja, ja, sen seurauksena sitten annetaan, siis meillähän oli hallitus vaihtunut, meille tuli tämä niin sanottu Suomessakin tämmöinen punainen kausi. Joo. No. Niin näillehän luvattiin kaiken oikeus palata omille asuinsijoille ja muille. Ja, ja, ja tota, monet sitten myöskin ikävöivät niitä sukulaisia, jotka oli otettu puna jospa se vielä olisi. Siellä oli siis sisäinen tarve löytää perhe, suku. Emme voi lähteä moittimaan heitä mistään tyhmyydestä. Se oli, mm. se oli sisäinen tarve. Perhe haluaa löytää läheiset ja rakkaat. Ja näin moni lähti sitten hyvässä uskossa, ottivat täällä hankkimansa lampaat ja lehmät mukaan Lain ja niin, kaikki oli mukaan. ne oli monet luonut tämmöisen kohtalaisen hyvän eh, sikäläisessä olossa hyvän toimeentulon ja sitten Viipurissa ne otetaan jo pois junakaunusta ja eh, ovet lukitaan ja eh, se Pietarin alue, jonne he kuvittelivat pääsevänsä, niin se ohitetaan yhdellä juonan vihelyksellä. ja ensimmäiset pysähdykset on sitten vasta Jaroslavin alueella tai Volokten alueella. Ja Joka on sitten jo ihan keski venäjällä, se se keski -Venäjällä ja sitten, äh, sitten äh, jotkut meni pitemmällekin, mutta ne karkotukset jatkuu sitten, että ne oli siis sen rauhan jälkeen mentiin sille alueelle, mutta, mutta sitten mennään, mennään, aina Siberiaan ja Kazakstaan ja Uzbekistaniin saakka. Kuinka, kuinka kauan sodan päättymisen jälkeen vielä Suoma, näitä inkeriläisiä Suomesta lähti. O, no o, kyllä, kyllä viimeisiä, viimeisiä niin kuin kiinniottoja, joissa oli useasti myöskin joitakin poliittisia syitä niin 50-luvulla. Niin pitkään Joo, jo. että et olisiko vielä 56-luvun taitteessa ollut. Ja. Samoin sitten näitä virolaisia, jotka oli värväytynyt Suomen armeija. Myös Paul Saarhan otettiin teologisen tiedekunnan luennolta, vietiin aivan Aihetta, vaikka hän oli naimisissa ja suomalaisen kanssa, hän oli Suomessa kotiin. Niin ja, ja sitten joilla oli tämmöisiä SS-taustaa tai muuta. Siinä, totta kai siinä liittyy tämmöistä poliittista, mutta ihan tavallisia ihmisiäkin vietiin. Että se loi sen epävarmuuden, jossa esimerkiksi sitten meidän perheessä oltiin aika hiljaa. Niin, aivan. Niin mä ja ja monessa tämän... muussakin no, perheessä, mä kyllä, tiedän tänä päivänäkin niin. sellaisia inkeriläisiä, jotka ei oikein julkisesti sitä omaa juurtansa, mm. että pitää olla tosi kaveri, ennen kuin ne sanoo, että mä olen <coughs> on, itse, itsellään voi sanoa sen verran omasta historiasta, että, että kun me, me, meidän tausta on taas se oma niin tausta, että hän tuli silloin 43 kesällä tänne ja, ja, ja oli hetken aikaa Ruotsissa ja tuli takaisin ja he, hän on yksi niitä tai heidän perheensä, joka, joka sitten jäi Suomeen, Kyllä, ihan tämä pieni, pieni, pieni joukko. Ja Vasta jälkeenpäin olen aikuisena niin tajunnut sen, että, että edes meidän lasten kuulen ei juurikaan vanhemmat puhuneet. Ilmeisesti vähän pelätän, että minä pikkupoikana me sitten pihalle uutelle, että meidän äiti on inkeriläinen. Ja, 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 ja sen tähden niin kuin huomaan, mut kuule että oman sukuni taustassa myöskin on tätä hiljaisuutta. Kyllä, mutta kuule se oli toisinkin päin. Nyt kun mä aloitin työn sitten 90-luvulla Inkerin kirkon palveluksessa siellä, Venäjällä, niin meidän kirkon palvelukseen tuli tämmöinen inkeläistaustainen tyttö, joka oikein ahkera ja hyvä työntekijä. Ja sanotaan, että hänen, siis, siis 90-luvulla meidän siellä ollessa hän sai vasta tietää, että hänen isänsä on ollut heimopataliunassa. Vai niin? Ja, ja kun hän sai sen lehvä ja hän lähti niin. kuntoutukseen tuonne tuota Savonlinnan... Hän oli aivan äimääkäkeinen, että isä on ollut siis Suomessa sotimassa. Hmm. Ei mitään puhuttu Just siitä. Joo. Mies oli istunut leirituomionsa, tullut kotiin. Ei alastua no, sanaa sanan kerran Mist, historiasta. Mistä, kyllä siis silloin, kun luodaan sellainen terrorin myötä sellainen pelon ilmapiiri, niin Joo. se myöskin tukahdutetaan historiaa. Ja se on ja, aika jännä, että, että siis karjalaisuushan oli sitten taas, että sehän elää täällä juu, valtavana se, se ja, on. ja kaikki on sieltä ja juuret ovat siellä Joo, kyllä. ja tuolla, mutta, se on, mutta tämä heimo on jotenkin sitten niin tavattoman hiljaa. Koska se raja, poliittinen raja suomalaisuuden ja venäläisyyden välillä tapahtui siellä vallankumouksen yhteydessä, he jäivät venäläisiksi. Nyt nämä meidän meidän itsenäiset, itsenäiseen alueeseen liittyvät Karjalan evakot, ne, ne niin kuin, se on pikkusen toinen poliittinen tausta, mistä ne he voi luoda sen identiteettinsä tämmöisenä siirtolaisena. Mut nyt nämä venäläiset, ne on edelleenkin ne, niin vähän semmoinen ongelma se, että, että onko siinä, he, heissä se kohdistuu sinne valtiollinen luotettavuus. Aivan. Kuinka paljon tähän inkeriläisten, niin myöskin tähän vaikenemiseen, kuului se, että heillä oli sit vielä tämä raskas historia, joka oli sitten Neuvostoliiton syntymisen jälkeen 20-luvulla ja 30-luvulla, jolloin, jolloin, heikäläisiä vietiin sitten, joka taas ei koskenut suomalaisia, vaan koski vain näitä, jotka, jotka asuivat silloisessa Neuvostoliitossa. Kyllähän se on, että kun Suomen ennen tulle piestää, niin tota, kyllä se hiljaiseksi vetää ihmisen. Että niin. Et sehän oli, kun he olisivat löytäneet edes syyn sille. Siis he, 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 niinku, se oli niinku, täysin semmoinen niinku, siis äh, kammottava epätietoisuus, minkä takia tuo ja tuo perhe vietiin. Joo. Kun ei mitään, syy, ei sellaista niinku, havaittavaa perustetta ole. Aivan. Ja sitten ei kerrota, mihinkä, mihinkä ihminen meni. Ja, ja mit, sanotaan vain, että 20 vuotta työleiriä jostakin valtiopetoksesta ilman kirjeenvaihto Hmm. Se tuomio kyllä saatiin tietoa. Se ilman kirjeenvaihto-oikeutta tarkoitti, että se oli saanut niskalaukauksen pari kolme viikon sisällä. Just, ja, ja, aina, ja tuota, no vaikeahan se on kirjeenvaihtoon mennä. No non, niin, niin, aika niin, hankalaa. Niin, niin, tuota, niitä on sitten esimerkiksi tuossa Pietarin pohjoispuolella Levassovossa niin noin 13 000 näitä miehiä. No miehiä nimenomaan. Niin, nimenomaan Sitten nämä vaimot sanottiin, että kun olet käyttäytynyt kunnolla, niin mies ehkä saa sitten paremmat olot leirillä. Ja, mikä, mikä, tämä, siis, mikä tämä, Stalin, mi, o, tämä oli osa tietysti hänen joo, laajempaa strategiaa, mutta mikä se oli se, se sitten se hänen syynsä, minkä tähden näitä sitten no vie? Se, mä, mä olen sitä pohtinut ja mä olen löytänyt siihen jonkinlaisen selityksen, kun Napoleon sotien jälkeen tuli tämä äh, Viinin konferenssi 1815 ja silloin tämä kansallisuusaate, siis joo. Yksi kieli, yksi kansa, ja sitten kun se menee taas äärimmäisyyteen, nyt pitäisi aina löytää joku tasapaino, niin sitten tulee tämä Hitler, sanotaan Einreich, ein Volk, führer ja se lähtee siis tämmöisen, silloin kun ruvetaan imperiumia rakentamaan tämmöisellä mentaliteetilla, niin silloin se merkitsee sitä, että vähemmistöt pitää murjoa pois, että saadaan se yksi kansa, yksikin. Ja Stalini lähti jauhamaan sitä lihamyllyä sillä tavalla, että se heitti kansallisuudet siihen, että ja teki semmoista makkaratahnaa, yritti saada siis syntymään tämmöisen neuvostoihmisen. No eihän, eihän ihminen ole tämmöinen. Mutta se johti siihen, että sinne tulee se herra kansa, niin kuin Saksassakin oli nämä, nämä tota, arjalaiset. Jaha. Ja. Venäjällä se oli tämmöinen iso venäläinen ja silloin nämä vähemmistöt oli sitä roskajoukkoa, piti mm. niin koittaa keittää saippuaksi. Siinä oli ajan hengessä oli ihan sama menossa Natsi-Saksassa ja Stalinin Neuvostoliitossa. Ne no on ihan peljeksiä. Nyt sitten sattuu vaan käymään niin, että Neuvostoliitto voitti, jolloin, jolloin, siitä ei ole, sitä ei perattu ollenkaan Aina. sillä tavalla tätä Saksan natsitouhua. Mutta onko, tämä, tämä piti siis paikkansa myöskin Neuvostoliiton muissa kansoissa. Kyllä. Muun muassa nyt Joo. paljon, paljon tapetilla oleva Ukraina. No, no krimin -tataarit. tataarit muun muassa likvidoitiin Stalinin toimesta ihan perusteellisesti. Että sen takia tataarit Krimiillä, nehän olisi se kansa, jolle se maa kuuluu. Jos se kuuluu, niin. Nehän niin. on hiljaa huopatossa tehtaassa. Että siis tämä on täynnä tämmöisiä epäoikeudenmukaisuuksia. Mutta siinä on taustalla se, että tämmöinen diktaattori haluaa tehdä kansallisvaltion maassa, jossa on 150 eri kansallisuutta. Eihän siitä mitään tullut. Ymmärsikö Starlin sitten jotenkin, että enkerilaiset haluisivat olla siis suomalaisia? No kyllähän siinä tietysti taustalla oli myöskin se, että, että ne ei pystyneet, ei, ei tota, vallankumouksen, vallankumouksen aikana eikä talvisorossa valottamaan suomalaisia. Mm -hmm. Se oli niin ärsyttävä, mikä tuon sen tuossa pistää <laughs> inisemään, mä kun saa niin litistettyä sitä. Aivan. Ja. ja kun se kuuluu mulle, sehän on ollut meidän maata. Niin. Siis, ne on tämmöisiä diktaattorin suuren omistaja ja, ja hullun ihmisen niin kuin unelmia. No, mutta mistä sitten vielä, jos ajatellaan tätä inkeriläisyyden historiaa tähän meidän päivimme saakka, niin sitten tapahtui tämä merkillinen, aivan odottamaton ilmiö presidentti Mauno Koiviston aikana, jolloin mm -hmm. hän tulee julkisuuteen ja ilmoittaa, että, että ne inkeriläiset, jotka muuttavat Suomeen, muuttavat tänne paluumuuttajina. Mm -hmm. ja, ja, tätähän ei ole voinut tapahtua ilman Venäjän johdonkaan ymmärtämystä ellei peräti suostumusta. Miksi, miksi tämmöinen yhtäkkiä sieltä löytyi sitten? Se oli tietysti okei, okay, Neustolit oli hajonnut ja oli syntynyt Venäjä ja, ja siellä ajateltiin asioista toisen tavoin, mutta tähän mutta tuntui ikään kuin ihan uudelta mahdollisuudelta inkeriläisille siellä? No siinä on, sekin on kaksiteräinen miekka, että e, siinä oli ehkä sitten, kun joku maa avautui ja nähtiin, että nämä siis etniset vähemmistöt rupeaa nostamaan profiilia, se oli kaikkialla muuallakin, mm. niin, niin tota, sitä painetta pitää helpottaa, että siis kyllähän siinä kaoottisessa tilanteessa 89-luvun taitteessa, niin myöskin Venäjä, ne, Neuvostoliiton ja Venäjän intressissä oli niin päästää siitä ilmapalosta vähän tätä ilmaa pois. Mm -hmm. Ja siinä mielessä tämä Koiviston lupa niin toteutti pitkälti niin osittain tätä venäläistikin tahtoa. Se olisi ollut ehkä pikkusen liian niin äänekäs ja vahva ää, vähemmistö tässä, tässä Pietarin, tuota, Pietarin, Pietarin alueella ja, ja sen takia se haluttiin päästää. Mutta sitten toisaalta taas jotka olivat juurtuneet, jotka sanoivat, että ei se mikään paluu muutto. He, he kyllä nyt jo 300 vuodessa, 400 vuodessa niin kuin saa niin kuin lukea itsensä juurtuneeksi. <hierry> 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 niin, niin tota, siis Inkeriläisjärjestöt tuolla Inkerin maalla niin on kritisoinut sitä, että tämmöinen paluumuuttoratkaisu itse asiassa söi heiltä mahdollisuuden luoda tää, tässä vapaamissa oloissa semmoinen enkeläinen kulttuuri uudelleen. Ja siitä nyt on paljon käyty keskustelua. Meillä on erilaisia odotuksia siitä, mitä se kulttuuri olisi. Itse henkilökohtaisesti näen sen olleen aina rakenteeltaan luterilaisen kirkon arvomaailmaan mm. liittyy. Luterilaisen te... uskoon. Ja luterilaisen uskoon, ky... siis oh. luterilainen kristillisyys luo syvällä tavalla sen identiteetin ja sen, sen arkisen käyttäytymisen. Ja, ja, ja tota, mä niin kuin uskon, että se siinä muodossa jatkaa ja silloin se ei ole enää etninen eikä kielellinen, vaan se luo tietynlaisen, niin kuin, tietynlaisen tota, henkisen ilmapiirin siihen yhteisöön. Ja tässä on niin kuin Venäjän inkeriläisyyden tulevaisuudessa. Niin, ajattelin nimenomaan Joo. kysyä siis juuri sitä, että koska siis se mikä inkeriläisyydestä on näkyvimmin olemassa on Inkerin kirkko Kyllä. Ja, ja Inkerin kirkon piispa, joka, joka myöskin puhuu suomea vielä, mutta joka ymmärtääkseni on todennut, että, että kielikysymys tulee varmaan väistämättä. Joo, kieli, kieli ei ole mikään ongelma tässä silloin, kun puhutaan syvästä identiteetistä. Kielethän voi vaihtua. Aivan. Meilläkin älymystä puhuu ruotsia pitkän aikaa, nyt hän puhuu myöskin suomea. Minkälainen on Inkerin kirkon tilanne tällä hetkellä? Siihen, siihen kuuluu jäseniä. Onko se semmoinen, josta, josta vanhemmu kuoleman kautta poistutaan? Tuleeko siihen uusia jäseniä? Eli mitä se heijastaa inkeriläisyydestä? No kun mä 90-luvulta asti siellä ollut, niin siis Inkerin kirkko, kun se uudelleen järjestäytyi, niin se oli vanhusten kirkko. Ja monet veikkasivat sille, että se on semmoinen saattohoito kotikohon kirkko, että se häviää sen jälkeen, kun nämä vanhukset kuolee. Toisin on käynyt. Siis nämä mm -hmm. vanhukset, ne väsyneinä hyvin pitkälti muutti Suomeen. Siis nimenomaan se vanha kartti. Ja Suomi koitti hillitä sitä muuttoa satsaamalla valtiovallan varoja myöskin näihin vanhaan koteihin, mm. että älkää tulko, että koittakaa olla siellä, <laughs> siellä lasten, lastenne niin tukena. Mm. No se oli semmoinen juuri, jossa rupesi tulemaan nämä erilaiset intressit näkyviin. Mutta tällä hetkellä siis Inkerin kirkon jäsenistön keski on nopeasti ruvennut laskemaan. Se on nimenomaan nuorten kirkko. Mm -hmm. Siis tuommoisia noin. Noin alle kolmekymppisiä on ihan keskeinen osa kirkon niin? jäsenistä. Ja se kasvaa ehdottomasti tällä hetkellä yli tämmöisen äh, suomalais etnisen raamin. Meidän varsinainen kasvualue on muissa Venäjän vähemmistöissä. Ai. Et se, tulee, se on selvästi tämmöisiä vähemmistöjen suosima, koska se on kaikki jollain tavalla... Niin kuin, kokeneet tämän isovenäläisen ja ortodoksisen kristillisyyden ja, ja, ja kulttuurin ja, ja politiikan tämmöisen ahdistavan raamin. Ja, ja nyt ne, kun on vapautta, niin ne hakeutuu Luterilaisen kirkkoon. Samahan on näkyvissä sitten suhteessa näihin baptisteihin ja helontalaisiin. Mm. Mutta, mutta siis kyllä siinä, siinä on lähtenyt käyntiin tämmöinen, tämmöinen niin kuin, että luovutaan siitä siitä yli-ihmisen ajattelusta, et, et me, me, samalla kun se on kivuliasta, niin siellä, siihen sisältyy toivon näköala. Kuitenkin. Joo. Ja sama, sama on, että kyllä suomalaisia siellä nyt arvostetaan myöskin, että tota, ne on niin kuin, niin että olette ihan melkein omia. <laughs> että se, siinä on, tu, rupeaa tulemaan aito niin hyväksyntä ja rakkaus, ettei enää muistella pelkkää sitä katkeraa mennä Hyvät katsojat, me olemme tänään tutustuneet yhteen osaan omaa historiaamme, omaa menneisyyttämme, omaa suomalaisuuttamme, josta tämä inkeriläinen kansa on ehkä saanut historian saatossa kokeakseen yhden kaikkien rankimmista vaiheista ja, ja, osista tätä meidän historiaamme. Ja se on kuitenkin tavattoman terveellistä että me käymme läpi omaa menneisyyttämme, koska monet ovat myöskin sanoneet, että jos me emme tiedä, mistä me olemme tulossa, niin me emme myöskään osaa tietää ja suunnistaa sitä, mihin me olemme menossa. Pulsi palaa taas uusin aihein.